Haromi kirjoitti myös: minä toivon ja uskon, että Doi ja Ziram ymmärtävät ratkaisuni. Sillä minkä olen tehnyt koko yhteisön tähden. Säästin Ziramin korvat näiltä merkinnöiltä. Ja sinä hetkenä löysin itseni noista Haromin sanoista ja sanomatta jättämisistä. Mä taas niitä jänkäjänkän lumihallusinaatioita. Vai lähtkö siihen kinnua? Ei Ziram, minä luulen, että nuo on oikeasti. Nyt ollaan lähellä. Totta. Huomasitko jotain? Ei, en nimi. Kautta pihauksen Doi! Täällä on jotain. Se on sisäänkäynti. Pilailet.
Aika hyvin säilyneet. Kuiva ilma. Mä jatkuu kaas, mutta... Mikä tuo? Tuo vois olla mitä etitään. Nyt lähti. Myrskyjä monta. Oi, se toimi. Hei. Ei voida jättää niitä tavaroita tänne pihalle. Jos mitään noutamiselle tullut sisään suomaan. Huolta kerrankin. Tehdään vaan. Ole. Mie sun on täällä. Kaksi pientä nomadia marssiläin. Muistatko tämän rallatuksen? Muistan! Päin! Koska matka oli hauska, niin pyysivät he mukaan yhden toveen. Sinun pitää harjoitella tuota lopun tenoria, Ziram! Ziram! Mitä sä teet? Ziram, kuuletko? Norsutkin riisuvat autiomaassa. Mitä ihmettä? Ziram. Ziram? Arvon siskot, säännötär on läsnä. Olkaa tervehdittyjä, oi arvon siskot. Aloittakaamme neuvonpito. Kuten tiedätte, yläkerran peto on lapsenut joukostamme jäseniä yhden kerrallaan. Ja mikä pahinta, nyt ovat laumastamme kaikki koiraat menehtyneet. Entäs minä?